Kiitos ja hienoa päästä osalliseksi tähän teidän seminaariin ja tosi hyviä alustuksia ja puheenvuoroa on ollut jo tähän mennessä, niin tästä on hieno jatkaa. Mä oon tosiaan Annukka Paasivirta ja tuun tuolta Lastensuojelun keskusliitosta, jossa aloitin viime keväänä erityisasiantuntijana ja mun tausta, kun täällä kerrottiin näitä omia kosketuksia, mietin juuri äsken, että 2003 on ollut mun ensimmäinen kosketus lastensuojeluun ja mun tausta on lastensuojelun avohuollossa. Olen tehnyt siellä töitä sosiaalityöntekijänä ja johtavana sosiaalityöntekijänä ja sitten erilaisissa vähän kehittämistehtävissä myös. Ja nyt tosiaan sitten Lastensuojelun keskusliitossa niin tähän lastensuojeluun liittyvät asiat on mulla myös tässä nuorten osallisuuteen ja lasten kaltoinkohtelun ennaltaehkäisyviin liittyviä teemoja. Mutta mä tosiaan kerron tästä meidän eli minä olen liittynyt mukaan nyt viime keväästä ja sitten Lastensuojelun keskusliitossa on nyt 2 vuoden ajan, 2018 aloitettiin, että on lähdetty tekemään tällaista julkaisusarjaa, joka on nimetty kuin Mitä kuuluu lastensuojelu. Ja siinä on tarkasteltu tosiaan eri puolilta, että miten se lastensuojelu tällä hetkellä Suomessa toimii. Eli vähän niin kuin täällä sanottiinkin, että aiemmassa Heikki Hilmo toi esille, että myös se, että kun tiedetään nykytilasta, niin voidaan miettiä, että mitä kohti pitäisi mennä. Niin mä tässä esityksessä on myös juuri sitä enemmänkin sitä nykytilan tarkastelua. Sitten me lähdettiin, näitä oli tehty 3 erilaista julkaisua, missä on ollut tällainen kuin kohtaamisia lastensuojelun työntekijöiden näkökulmasta, missä on ollut, tehtiin Talentian kanssa yhteistyössä tällainen vähän vajaa 300 lastensuojelun ammattilaista on vastannut tähän kyselyyn, että siellä on niin kuin sellainen isompikin aineisto taustalla. Sitten täällä on ollut tällainen laadullinen haastattelu, miten lastensuojelun vyyhti puretaan, siinä on ollut 12 lastensuojelun työntekijää haastatteluissa. Ja sitten on myös tarkasteltu vähän näitä viimeaikaisia selvityksiä, lainsäädännöllisiä muutoksia, miten ne on uudistanut lastensuojelua tällaisessa kuin liian pieniä tekoja. Ja sitten viime keväänä me lähdettiin keskusteluttamaan vähän näitä aiempia aineistoja 3 eri tällaisessa tapaamisessa, missä tavattiin lastensuojelun esimiehiä. Tavattiin lapsi- ja perhejärjestöjen, eli juuri lastensuojelun keskittyneiden järjestöjen esimiehiä, ja sitten kutsuttiin myös kuntien lastensuojelun esimiehiä tapaamisiin, ja myös tämä on tässä meidän koonnissa nyt aineistona. Ja sitten me tavattiin myös sijoitettujen lasten vanhempia omassa tapaamisessaan, ja se myös heidän se aineisto on tässä. Ja sitten nuorten osalta, lastensuojelun kokemusta vien nuorten osalta, niin Lastensuojelun keskusliitto on ollut mukana eri yhteistyökumppaneiden kanssa järjestämässä 10 vuoden ajan tässä nuorten päiviä. Ja mä oon käynyt sen aineiston läpi ja etsinyt sitä nuorten näkökulmaa sieltä. Et siinä mielessä se kentän ääni on tässä laajempi kuin vaan lastensuojelun ammattilaisten ääni. Ja se tekee tästä musta ihan monipuolisen. Ja kun niitä lähti näitä kaikki eri aineistoja katsomaan, niin esimiehet, ammattilaiset tai työntekijät ja asiakkaat tuo hyvin monia eri kohtia siitä, että mitä lastensuojelussa tulisi kehittää ja missä nähdään niitä haasteita. Ja näistä oli löydettävissä, että vaikka puhutaan vähän eri lähestymistavoin, niin oli aika helposti itse asiassa löydettävissä tällaista 6 eri kehittämisen osa-aluetta. Ja meidän alkuperäinen, kun me lähdettiin tämä koontiin tekemään, niin me mietittiin myös sitä näkökulmaa, että lähdetään tekemään niin kuin, että mitä vanhempien mielestä ja mitä nuorten ja mitä ammattilaisten. Mutta nämä näkökulmat yhdistyivät yllättävänkin helposti sieltä. Ja ensimmäisenä tässä on tarkasteltu osallisuutta. Ja sitä tarkastella vähän siitä näkökulmasta, että miten sitä osallisuutta mahdollistetaan ja mistä kaikesta se lastensuojelun osallisuus koostuu. Ja sitten toisena osallona on tämä lastensuojelun tukevien rakenteiden ja riittäviä resurssit. Ja kolmantena osallona on tällainen inhimillinen ammatillisuus, jossa korostuu tämä asiakkaiden yksilöllisyyden huomioiminen ja hyvä kohtaaminen. Ja neljäntenä osa-alueena oli tämä, miten lastensuojelu tehdään yhdessä, että lastensuojelun työntekijät kokee usein jäävänsä yksin.
Ja viidentenä osa-alueena oli hyvä johtaminen, miten se tukee työssä jaksamista. Ja viimeiseksi vielä se lastensuojelun toive päästä irti häpeästä. Mutta mennään näihin vähän tarkemmin. Ja sinänsä tämä järjestys ei ole mikään, että tämä olisi se tärkein osa-alue, vaikka että mä näen, että nämä kaikki on tärkeitä, mutta se lastensuojelupäivillä tosiaan meillä oli tällainen, mitä kuuluu lastensuojelukeskustelu siinä samassa, ja meillä oli tällainen äänestyskin yleisölle siellä, että mikä ensimmäisenä pitäisi saada kuntoon, niin näistä selvästi, se oli melkein 70% yleisöstä vastasi, että se on rakenteet ja resurssit ja sen jälkeen hyvä johtaminen, että näistä pitää niin kuin lähteä. Ja mä ajattelen itse, että se miksi me ollaan niin kuin myös nostettu nyt nämä, niin kuin, tai nämä limittyy nämä eri kehittämisen osa-alueet, mutta myös se niin kuin meidän tavoite ehkä täällä koonnilla on ollut, että kun me lähdetään lastensuojeluun niin kuin tarkastelemaan sitä nykytulaa, niin sitä pitää katsella tosi monipuolisesti ja miettiä niistä eri näkökulmista, että miten me näihin vastataan. Mutta tosiaan tämä osallisuuden teemasta, että se nousee niin kuin asiakkaiden näkökulmasta niin nuorten kuin vanhempien, että se on elintärkeää. Ja se niin kuin on se lastensuojelun onnistumisen keskeinen edellytys. Eli erityisesti että asiakkaiden näkökulmasta tämä nousee niin kuin sinä tärkeimpänä osa-alueena. Ja nuoret määrittelevät tämän osallisuuden, että se on heidän mielestään omien oikeuksien tuntemista. Se on myös oikeutta osallistua ja tulla kuulluksi. Ja vanhemmat määrittelee, että osallisuuden toteutuminen edellyttää ammattilaisilta inhimillisiä vuorovaikutustaitoja ja pysähtymistä, aikaa ja kiireettömyyttä. Nuorille taas tämä osallisuuden ja tämä oikeustietoon, he kokee, että kun he tietää omista oikeuksistaan ja myös näin velvollisuuksistaan, niin heillä on silloin paremmat mahdollisuudet vaikuttaa omiin asioihinsa. Tämä kytkeytyy toisiinsa. Mutta samaan aikaan tietysti huolena meillä on, että miten se osallisuus rakenteissa on mahdollista tässä limittyä. 80% lastensuojelun työntekijöistä meidän siinä kyselyssä, missä oli se vähän vajaa 300 vastaajaa, niin kokee, että heillä ei ole riittävästi aikaa tavata lasta. Ja 40% kaipaa lisää aikaa siihen vanhempien kanssa, yhteydenpito lapsen vanhempien huoltajiin. Mulla on niin pienellä nämä tekstit, että mennään nähdä. Että vaikka niin kuin se keskustelu siitä osallisuudestahan on ihan huimasti lisääntynyt ja erilaisia työtapoja on kehitetty, niin myös sit sen lisäksi, että mitä työntekijät kokee, että mihin se heidän aikansa riittää, niin myös kun olen katsonut niitä 10 vuoden ajalta näitä nuorten päivien aineistoja, joissa tässä on yleensä lastensuojelua kokeneita ja yleensä sijaishuollon kokemuksella oli nuoria, niin tämä osallisuus ja se osattomuuden kokemus on vuodesta toiseen kestoaiheena, ja näin oli myös tänä vuonna Tampereella. Et sen lisäksi, niin kun koen, että toimintakulttuurin lisäksi tämä osallisuuden toteutuminen vaatii myös rakenteita ja käytäntöjä, ja tämä tulee näissä meidän aineistoissa myös esille, ja siitä hyvin paljon mietitään myös, että se on johtamiskysymys. Ja sitten tämä kytkeytyy myös täällä vastauksissa tämän osallisuuden, miten se mahdollistuu, että millä tavalla, että millainen on se suhde ja kuinka luottamuksellinen se on ammattilaisen asiakkaan välillä. Toisena kehittämisen osa-alueena tosiaan tulee tämä rakenteet ja resurssit ja miten ne tulisi saada kuntoon. Ja tässä niin kuin suurimpana huolena on kaikkien osapuolten osalta niin asiakkaiden kuin työntekijöiden näkökulmasta niin se työntekijöiden asiakasmäärien suuruus ja työntekijöiden jatkuva vaihtuminen. Ja tämä on, minusta tuntuu, että nämä ei ole nyt jotenkin uusia asioita, mitä me tuodaan tässä esille ja ei ehkä ole tarkoituskaan, mutta tässä jotenkin nyt kun itsekin opettelen enemmän tämä vaikuttamistyön näkökulmaa, niin me vaan täytyy ehkä niin kauan näitä asioita myös toistaa, että se viesti tavallaan menee myös perille ja me mietitään niitä ratkaisuja. Mutta se
miten se näkyy sitten esimiesten näkökulmasta, se työkuorma, asiakasmäärät, niin on se huoli, että, ei ole, että se näkyy siinä aikana, mikä meillä on, mitä aikaa on sillä asiakasperheelle ja millä tavalla sit mahdollistuu sellaisen luottamuksen ja luottamuksellisen asiakassuhteen muodostaminen. Ja tämä kysely, mistä näitä prosentteja pääasiassa tässä on, niin tehtiin siis alkuvuodesta 2018. Ja silloin tosiaan työntekijöistä 83% on kannattanut tätä sitovaa mitoitusta lastensuojelun sosiaalityöhön. Ja tosiaan tämä on nyt tehty ennen kuin on tullut hallitusohjelmaan nytten tämä lupaus sitovasta mitoituksesta. Mutta se, että mikä olisi sopiva asiakasmäärä lastensuojelun sosiaalityöntekijälle, niin tässä se vaihteluväli oli 21 ja 30 välillä. Eli vähän alempi kuitenkin, mikä on se hallitusohjelmassa oleva. Sitten tämä luku on tietysti todella suuri, että kuinka moni lastensuojelun työntekijöistä on harkinnut työpaikan tai jopa koko alan vaihtoja. Se oli vastassa kyselyssä 70%. Ja suurimpina syinä tähän oli tämä resurssit, työpaineet, mutta sen lisäksi työn huono organisointi vaikutti, palkkaus ja esimiestyöhön liittyvät tekijät. Ja tässä niin kuin, sit näissä haastatteluissa lastensuojelun työntekijät on tuonut niin kuin esille, että resurssikeskustelun lisäksi niin pitäisi pohtia myös sitä, että miten työntekijät pysyvät tehtävissään ja miten avoimiin virkoihin saataisiin työntekijöitä, että myös tämä vaihtuvuus on nostettu hyvin olennaisena. Sitten selettiin tässä tosiaan tämän kyselyn aikana, eli alkuvuotta 2018, niin, eli tästä on nyt sen vähän vajaa 2 vuotta aikaa, mutta silloin koettiin, että raja lastensuojelun ja sosiaalihuollon välillä on epäselvä. Ja siitä 44% piti niin kuin organisointia epäselvänä, ja siitä tuotiin esille tällaisia, että on jatkuvia eriäviä näkemyksiä siitä, että milloin kuuluu lastensuojeluun, milloin lapsiperheiden sosiaalityöhön. Ja tämä nähtiin niin kuin kuormittavan myös lastensuojelua. Sen lisäksi näissä rakenteiden osalta me laitettiin tätä keskustelua myös siitä, että miten kun kehitetään lastensuojelua, niin mennäänkö usein sit liikaakin tällaisilla rakenteiden ehdoilla, että miten esimerkiksi, jos pitäisi lähteä miettimään, että miten autetaan näissä aiemmissakin puheenvuoroissa tuotiin esille, miten koskee niin kun esimerkiksi nuoria, nämä sijoitusten kasvut, niin miten lähdettäisiin esimerkiksi erityisen huonosti voivia nuoria auttamaan. Ja tämän tyyppisiä niin kuin keskusteluja näissä meidän aineistossa on käyty ja näissä viime kevään keskusteluissa, että varsinkin puhutaan vielä siitä vaativasta sijaishuollosta, niin ne tilanteet on hyvin kompleksisia. Ja silloin tuntuu, että se nykyinen järjestelmä ei pysty tarpeeksi reagoimaan ja se avun tarve pirstaloituu. Että tässä vanhemmat ja nuoret molemmat oikeastaan toivoo sellaista enemmän kokonaisvaltaisempia palvelukokonaisuuksia, ja se olisi toimivaa se palveluohjaus. Sitten siellä lastensuojelupäivillä, kun me käytiin tätä keskustelua siellä päälavalla, ja siinä oli, meillä oli useita puhujia niin, ja keskustelijoita, niin siinä keskustelussa korostettiin hyvin paljon sitä, että tämä osa-alue, että rakenteet ja resurssit on oikeastaan edellytys kaikille muulle, että jos ei ole oikea määrä työntekijöitä oikeassa paikassa, niin ne muutkaan ongelmat ei ratkea. Tämä nähtiin kyllä sellaisena myös se, että keskustelijoiden osalta tärkeimpänä osa-alueena. Kolmantena me nostettiin täältä esille tällainen kuin inhimillistä ammatillisuutta. Ja tässä niin kuin korostuu se asiakkaiden toiveita, asiakkaat kaipaa ammattilaisia tästä yksilöllistä otetta ja siihen hyvän kohtaamisen panostamista. Ja tässä on tällaisia näkökulmia esille muun muassa, että vanhempia lapsia ei tulisi tasapäistää, että ne ongelmat ja tarpeet tulisi kartoittaa kunnolla yksilöllisesti, ja jolloin niin kuin voidaan katsoa, että miten ne niin kuin kohtaa ne oikeasti palvelut siihen oikeaan tarpeeseen. Ja myös niin kuin nuorten näkökulmasta sen lisäksi, että he niin kuin toivovat, että heitä huomioitaisiin kokonaisuutena, niin myös kuulee tämä, ja se on aika myös vakioteema, että miten heidän äänensä kuultaisiin tasavertaisesti. Ja tähän aika traagisiakin tarinoita kuulee välillä siitä, että miten se esimerkiksi
heidän kokemuksensa huonosta kohtelusta, sitä ei oteta todesta. Vanhemmat korosti tosi paljon tässä sen lisäksi, että keskusteltiin huostaanotto tällaisista kriittisistä kohdista kuin huostaanotosta, mutta he myös sitä lastensuojelun varsinkin sitä alkuvaihetta ja sitä alkuvaiheen arviointia, että se nousee tosi kriittisenä kohtana. Ja yksi vanhempi sieltä sanoi näin, että jos luottamusta ei pystytä rakentamaan heti sieltä alusta lähtien, niin voidaan vuosikausia tehdä töitä ilman, että puhutaan oikeista asioista. Ja musta tuntuu, että me ollaan tänäänkin tässä seminaarissa tämän äärellä. Ja se, mihin tämä sitten tähän hyvän kohtamiseen tarvitaan, niin korostuu jo nämä ammattilaisten taidot, mutta myös täältä nostetaan niitä, että myös tarvitaan niitä, että mitkä on niitä kohtaamistukevia rakenteita siellä työyhteisössä. Ja tässä taas niin kuin lastensuojelun työntekijä toi niin kuin esille niissä haastatteluissa, että he pohti myös, että onko ne nykyiset organisaatio- ja tiimiratkaisut, onko ne välillä vähän liian jäykkiä. Että miten sitten voisi myös, kun tilanteet vaihtelee, niin miten myös sitä osaamista olisi rakennettava se asiakkaan ympärille tilannekohtaisesti, eikä niin, että meillä on tarjolla nyt tämä työtiimi, ja ei, niin, että miten me voidaan vastata, niin kuin, miten sitä voi niin kuin vaihdella tai monimuotoisemmin. Niin tämä oli sellainen keskustelu, mitä siellä käytiin. Ja nuoret taas korostaa, että mitä se hyvä lastensuojelun työntekijä heidän mielestä on, niin se on sellainen, joka kunnioittaa, välittää ja uskaltaa kohdata. Siinä meidän lastensuojelupäivien keskustelussa tässä tuotiin esille, että tässä hyvässä kohtaamisessa on oikeasti kyse aika perusasioista, mutta tällainen oli hyvä näkökulma, että mikä sitten suhteessa ammattilaisella asiakkaaseen olisi, niin ammattilaisten tulisi olla tahtoa luoda asiakkaalle aina myös sitä hankalasta tilanteesta inhimillinen, ja se olisi ammattilaisen vastuulla. Mutta mä haluaisin tässä kohtaa tällaisen ihan lyhyen otteen tähän inhimilliseen kohtaamiseen lukea. Tällainen kirja on ehkä tälle aika monelle tuttu, kun minä jaksan tämän päivän, missä on tarinoita lastensuojelusta. Tästä oli eilen muun muassa Hesarissa hyvä arviointi. Ja mä haluan lukea täältä yhden otteen tällaiselta nimimerkiltä kuin Jansku, ja tämä on kiitos. Ja mä ajattelin, että se sopii tähän inhimillisen ammatillisuuskohtaan. Ja hän kiittää tässä ohjaajaa. Kiitos ohjaajat, ajattelen teitä lämmöllä. Olitte turvallisia ja teitte työnne täydellä sydämellä. Me emme olleet mitään helppoja lapsia, mutta te jaksoitte. Olimme rasavilleja, meillä oli paljon ongelmakäyttäytymistä. Riehuimme ja pistimme kärsivällisyyden koetukselle. Annoitte aikaanne jopa työpäivän ulkopuolella. Olo oli aina turvallinen, kun olitte työvuorossa. Olitte kärsivällisiä ja ohjasitte ja asetitte rajoja. Olen kiitollinen, että olette olleet osa minun kasvuani, siksi ihmiseksi, jota olen nyt, annoitte paljon. Halusin käyttää kerrankin paikan sanoa myös kiitos, että tehdään liian vähän. Sitten jatkan vielä. Mennään seuraavaan neljäntenä osa-alueena. Meillä oli tämä lastensuojelua tehdään yhdessä. Ja tässä on hyvin vahva kokemus siitä, että lastensuojelu ei saisi jäädä yksin. Täällä oli aikaisemmissa puheenvuoroissa myös Tarja Pösö toi hyvin esille, että miten lastensuojelua ei voi myöskään tarkastella yksin irrallaan siitä yhteiskunnasta. Ja se näkyy vahvasti näissä puheenvuoroissa. Että asiakasmääriin ei vaikuteta yksin sieltä lastensuojelun keinoin. Et koettiin, tästä nostettiin aika paljon esimerkiksi terveydenhuolto esille, että tarvittaisiin lisää uudenlaisia joustavampia ja jalkautuvia työmuotoja perheille. Ja myös koettiin, että se, että ei meillä voida, niin kuin esimerkiksi me tarjotaan vaikka perhetyötä perheelle, niin sillä ei voi yksin ratkaista rahoja, mielenterveysongelmia, työttömyyttä, huonoa asuntopolitiikkaa. Et meillä on hyvin monia kohtia yhteiskunnassa, jotka vaikuttaa. Ja myös sit koettiin tämä vahva viesti oli edelleen, että asiakasmääri on hyvin vaikea rajata, että koetaan, että moni muu yhteistyökumppani pystyy niin kuin laittamaan tavallaan siivoamaan kalenteriaan ja määrittelemään, että mihin asti heidän, missä heillä on ja loira, että asiakkaat jonoon, mutta lastensuojelussa tätä ei pystytä tekemään. Että se, miten se muu palveluverkosto toimii tai ei toimi, niin vaikuttaa suoraan lastensuojeluun. Ja tässä kyselyssä, mitä meillä oli ammattilaisille, niin tässähän nämä prosentit on kyllä aika huimia, kun sitten kysyttiin myös tästä, miten lapset huomioidaan muissa aikuisten palveluissa. Ja työntekijöistä 85% koki, että se on lasten huomioiden muun muassa päihdepalveluissa on täysin riittämätöntä.
Ja 90% koki näin olevan mielenterveyspalveluissa. Tämä on tietysti iso huoli myös, että millä tavalla niin kuin aikuisten palveluissa tulisi vastata ja miten tulisi katsoa sitä perhettä kokonaisuutena. Sitten viidentenä nostettiin tämä, miten lastensuojelusta on tärkeää panostaa hyvään johtamiseen. Ja se painottuu tosi tärkeänä tekijänä siellä työssä jaksamisessa, työhyvinvoinnissa. Ja tässä niin kuin tämä hyvä johtaminen nostettiin niinkin korkealle, että sen lisäksi, että siihen liittyy tällaiset työnjaon selkeys, työparit ja sitten se työnohjauksen mahdollisuus, niin näiden rinnalla se johtaminen saa niin kuin lastensuojelun sosiaalityöntekijöiltä, tai työntekijöiltä, ei pelkästään sosiaalityöntekijöiltä, vaan työntekijöiltä vahvempaa kannatusta kuin se resurssien lisääminen, että johtamisen. Ja tämä siellä meidän lastensuojelupäivilläkin Tampereella nostettiin yleisössä tosi korkealle. Mutta lastensuojelussa johtaminen on erityisen vaativaa, että tässä johdetaan sekä sellaisia vaativia asiakasprosesseja, että myös sitä henkilöstöä. Ja siinä varsinkin niin kuin sekä järjestöjen että kuntien esimiehet pohtivat, että tähän henkilöstöjohtamiseen tulisi panostaa enemmän. Että pitäisi olla enemmän niin kuin sellaisella tavalla eväitä reppuun, että se vaatisi lisää tukea. Ja tässä keskustelussa siellä lastensuojelupäivillä tässä oli tosi paljonkin puhuttiin tästä johtamisesta ja jotenkin ihan niin kuin täällä oli muun muassa, meillä oli yhtenä keskustelijana Itlasta Petri Virtanen, niin hän pohti ihan, että lastensuojelun johtaminen pitäisi ajatella, tai ihminen johtaminen, tällainen johtaminen pitäisi ajatella ihan uusiksi. Mutta sen lisäksi ja puhuttiin, että mitä tähän johtamiseen liittyy, niin on se inhimillinen kohtaaminen, kuuntelu, yhdessä tekeminen ja työntekijöiden osaamisen arvostaminen. Että jotenkin sellainen ylhäältä alaspäin johtaminen ei ole tätä päivää. Tämän tyyppistä keskustelua käytiin siellä päivillä. Ja sitten viimeisenä osa-alueena nostettiin vielä tällainen, nimettiin kuin irti häpeästä. Tämä on niin kuin nuorten äänellä, nuorten päivissä tämä viesti on ollut, että ei häpeää, ei pelkoa tai sääliä, että nämä tekee ihmisestä avuttoman. Ja vanhemmat toi vahvasti esille, että lastensuojelun tulisi päästä irti häpeästä ja sen eteen tulisi tehdä kaikki mahdollinen. Että lastensuojelussa tehdään, koetaan niin kuin näissä keskusteluissa esimiesten kanssa keväällä, niin lastensuojelussa tehdään paljon hyvää työtä, mutta se julkikuva on hyvin negatiivinen. Että tarvittaisiin enemmän yhteiskunnallista keskustelua myös niistä positiivisista tarinoista. Ja ehkä vielä tarkennuksena jotenkin se positiivisista kautta monimuotoisemmin ehkä sitä keskustelua lastensuojelusta. Et vanhemmat kokee, että on hirveän vähän niitä selvitystarinoita, jos niitäkin voisi nostaa enemmän. Ja nuorten mielestä taas sitä tavallaan he on aika pitkään jo sieltä alusta lähtien tuonut esille, että niitä tapuja tulisi murtaa, että he eivät halua tulla leimatuksi lastensuojelutapauksiksi. Et miten lastensuojelu voisi nähdä myös mahdollisuutena, jopa niin kuin tällaisena myös tässä julkisessa keskustelussa lastensuojelusta ja parhaimmillaan, että olla se jopa se ponnahduslauta sinne elämään. Lastensuojelupäivien keskustelussa mun mielestä tosi hyviä pointteja oli muun muassa siinä lastensuojelun kokemusasiantuntijan äänellä, kun puhui Vilma Vähämaa puhui osallisuuden ajasta, että tähän julkisuuteen pitäisi saada myös tällaisia neutraaleja tarinoita perheistä. Että on perheitä, jotka nyt sattuivat tarvitsemaan hieman apua, ei vain niin kuin niitä kauhu- tai selviytymistarinoita. Ja sitten myös siellä keskustelussa tuli esille, että tuli, nyt en muista ihan kenen äänellä oli, että työntekijöiden tulisi voitava osallistua myös tähän keskusteluun lastensuojelusta laajemmin. Ja tähän tulisi myös johtamisessa kannustaa. Paljon tein keskustelussa pohdittiin myös sitä, että miten Suomessa on tällainen yksin pärjäämisen kulttuuri ja se kynnys avun hakemiseen on suuri. Että miten se tuki olisi haettavissa saatavilla matalalla kynnyksellä ja että se avun hakeminen ei olisi niin leimaavaa, että tällaisia keskusteluja tämän ympärillä käytiin. No niin, mä olen ehkä käyttänyt suurin piirtein puolen tunnin aikani, mutta mä haluaisin lopuksi päättää vielä tällaiseen meidän niin kuin sinne asiakkaiden ääneen ja nuorten ääneen.
Tässä on yksi sitaatti, tuossa nämä nuoret, jotka kirjoitti tätä Minä jaksan tämän päivän, niin he kirjoitti myös viime keväänä tällaisen 8 kirjettä lastensuojelun päättäjille. Nämä löytyy myös meidän verkkosivuilta, ja tämä luovutettiinkin Sanna Vesikansalle Helsingissä nämä kirjeet. Ja tässä yksi 20-vuotias huostaanotettu teini-ikäisenä nuori kertoo näin, että jokaisesta lastensuojeluasiakkaasta voi kehittyä menestyvä ja tasapainoinen aikuinen, jos hänellä on siihen hyvät mahdollisuudet, jotka hän saa lastensuojelun avulla. Antakaa työntekijöille sekä asiakkaille mahdollisuus. Ja tämä oli viesti päättäjille. Mutta mä haluan päättää tämän videon, kun Auttakaa ajoissa tehtiin nuorten päivässä tällainen räppi. Ja mä ajattelen, että tämä viesti on myös kaikille aikuisille. Tämä ei ole vain lastensuojelun ammattilaisille, vaan tämä on myös kaikille aikuisille ja päättäjille tämä viesti. Tähän on osallistu yli 30 nuorta sieltä nuorten päivässä. Ja heidän kaikkien niin kuin kirjoituksensa on näkyvissä. Et he osattivat tällaisen räppilyriikkapajaan. Siellä oli 2 tamperelaista paikallista räppäriä, jotka on sitten niin kuin tässä tehnyt sen biitin. Ja nyt mennään terminologiaan, jota en edes ymmärrä yhtään. Mutta se oli tosi pidetty se lyriikkapaja. Ja tosiaan, että he on saanut hienosti, että siellä on voinut olla joitain niin kuin hyvin, 2 nuorelta tulla hyvin samanlainen sitaatti, niin ne on nyt niin kuin tällä tavalla yhdistetty. Mutta hei, jokainen nuori, tai ketä ollaan kuultu tämän jälkeen, niin on sanonut, että he tunnistaa sen oman tekstinsä siellä. Että sillä tavalla hieno. Ja mä tiedän, että näillä räppäreillä oli vaikeus saada tätä yhteen biisiin. He sanoivat, että tässä olisi ollut materiaalia vaikka kuinka moneen biisiin. Mutta jos toimiiko se tästä, jos mä pitäisi, vaikka testataan, kosta nähdään. Taisin olla 15, kun